edelleen kuulostaa kohtuu hyvältä. No niin, morjesta. Ihan kaamee huono keli tullut, on tullut räntää ja lunta ja on ollut pakkasta ja vaikka mitä. Ja nytkin sataa vielä vähän vettä. Lämpötila näyttää kyllä 10 astetta, että siinä mielessä on jo vähän parempi keli. Ei ainakaan peltoon jäässä. Eli nyt mennään, tässä on hiukan sade laantunut, niin mä menen kokeilemaan pari tuntia aikaa olla pellolla. Ja menen tuohon samalle pellolle, missä on käynyt lukuisia kertoja. Pistän Deussista ultimate-asetuksen päälle, eli se piippaa kaikille muulle paitsi raudalle. Ja kaikki muu kaivetaan tänään ylös. Taajuudet pistetään tappiin, haetaan myös niitä ihan pienimpiä esineitä sieltä, niin katsotaan, josko sieltä jotakin mielenkiintoista vielä tänään löytyisi. Ei mitään, kohta ollaan pellolla, pistetään varusteet kuntoon ja ensimmäinen piippi kun löytyy, niin katsotaan mitä siellä on. Jes, nähdään kohta. Tämä on kyllä semmonen harrastus, että olkaahan varovaisia, jos rupeatte harrastaa metallietsintää kohta. Tekin kävelette täällä kurasilla pelloilla lokakuussa vesisateessa ja meitte kaiveleen innoissanne pullonkorkkeja. No, ei. Toivotaan, että sieltä jotenkin muutakin tänään löytyy. Kohta ollaan perillä. No niin, yksi musketin kuula ja joku mysteeri sinne on tähän mennessä löytynyt. Tuolla. Tämä ohjelma antaa tosiaan kaikille alle 10 ID:lle niin rautaääntä ja kaikille lopuille niin sitten tämmöistä korkeampaa ääntä. Eli tämä erottelee ainoastaan sen raudan muista. Sitten se pitää vaan tuosta äänestä vähän kuulostella, että mikä signaali on kaivamisen arvoinen, mutta melkein kaivan kaikki. Tää on niin paljon tongittu tätä paltoa jo, että siellä näkyy. Tässä vaiheessa vielä mysteeri. Katsotaan sitten, kun mä putsailen sitä, että saako sitä jotakin selkoa. Jes, jatketaan. Siinä kuulostaa aika hyvälle. Ja vielä molemmista suunnista. Joku alumiiniroska. Ei vaan mitään, jatketaan. Tuli hyvä signaali ja tästäkin kohtaa 10 kertoja menty läpi. Ja silti näin järeä solki jäänyt peltoon. Eli kyllä homma on vielä. Tästä voi löytyä vielä vaikka mitä. Jep, jatketaan. No niin, ja edelleen jatketaan solkilinjalla. Niin kuin näette. Tengitäis vähän hiekkaa pois, niin alkaa vähän erottumaan paremmin. Nätti pieni solki, varmaankin olisikohan kengästä taikka jostakin polvihousuista. Taitaa olla ihan täysin eheä. Mä harjailen sen vielä paremmin puhtaaksi. Videon lopussa sitten näette, että miltä se näyttää. Nätti esine. Jes, jatketaan. Löytyi jännä esine. Ajattelin ensin, että vaan joku rautalangan pätkä, mutta ei, se onkin neula. Lenkki on toisesta päästä poikki, mutta
Muuten erottaa, että on neula kyseessä. Taitaa olla toinen neula, mitä on pellolta löytänyt. Edellinen oli vielä hiukan isompi. Ja nyt alkaa taas satamaankin. No, koitetaan pärjätä. Jatketaan vielä hetki. No niin, nyt kuulkaa vaan, neulat suurenee. Nyt en enää tiedä, että minkä neula on edes kyseessä. Siinä näkyy vähän jotakin kuvioakin. Tuommoinen mielenkiintoisen mallinen. Vaatii ehdottomasti jatkotutkimuksia. Tosi mielenkiintoisen näköinen esine. Ei mitään hajua mikä on, mutta katsotaan, ehkä ollaan videon lopussa viisaampia. Jes, nätti. Laukkuu, jatketaan. No niin, nyt löytyy paikka, missä on vähän kaikenlaista. Tuolla meillä on hyvä signaali, katsotaan se kohta, mutta tuolla on myös jotakin mielenkiintoista. Elikkä tuo on, uskaltaisin luvata jo, että se on liitupiipun palane. Jep, liitupiipun varren pätkä. Ensimmäinen tältä pellolta, mitä on löytänyt. Nyt näitä voi löytyä tästä pinnasta, kyllä tää on äistetty pelto ja muutamat vesisateet saanut tuohon pintaan, niin sieltä nämä valkoiset piipunpalat sitten pilkistelee. Jep, tää on nätti löytö. Pistetään laukkuun ja nyt kaivetaan sitten toi tuolla. Joku vähän isompi esine. Siinä on myös rautapörinää kuuluu, mutta uskoisin, että se on tuo toinen rautaesine siinä jossakin vieressä. Mutta katsotaan. Siellä jossain on. Taas vielä pinpointeri tuolta. Aha, no niin. Kuparilangan pätkä. No, liitupiipun palanen oli ainakin hieno löytö. Jatketaan hommia. Nyt taas kuulostaa aika hyvälle. Tuon tiilenpalasen vieressä on jotakin. Jäi tänään nuo kuvausvaliakki kotio, lähdin niin kovalla kiireellä, kun oli hetki aikaa tulla pellolle sateen jälkeen. On vähän hankalaa tää kuvaaminen, toisessa kädessä puhelin ja toisessa nämä muut vehkeet. Edelleen kuulostaa kohtuu hyvältä. Hetkinen. Ettei vaan olis jopa klippin kolikko. Oisko? Josta on ensimmäinen, tai josta on kupariklippa, niin tää on sitten meikäläisen ensimmäinen. Jes, yksi tosi pitkäaikainen tavoite. Vielä en uskalla täysin innostua, mutta hyvin vahvasti siltä näyttää. Pitää vielä vähän harjailla ja katsellaan sitten videon lopussa, että onko tää tosiaan sellainen juman kautta. Nyt oikeesti alkoi taas vähän fiilis nousee. No, toivottavasti tää on klippa. Oi, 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 oi. Palataan tähän vielä myöhemmin. Yes. No niin, siinä on sitten nuo parhaimmat löydöt, mitä tuolta pellolta löytyi. Tuon liitupiipun palasen tiputin äsken lattialle. Siitä lähti pari palaa tuosta päästä. Noita on nyt tällä kaudella löytynyt, noita liitupiipun palasia. Tuolta pelloilta ihan hyvin, niitä ei ole aikaisemmin ihan hirveästi löytynyt. Sitten
tämä mäyräkoira. Tämä on ilmeisestikin ollut tuollainen veitsitelinen ruokapöydässä. Siitä puuttuu nyt puolet, mutta tuohon on pistetty tuohon koiran selän päälle sitten veitsi makaamaan ruokapöydässä. Joskus ennen muinoin. Sitten oli tosiaan tuo nätti solki. Täysin eheä. Nämä on aina hienoja, kun löytyy eheitä solkia. Musketin kuulaa yksi kappale. Sitten oli yksi neula. Tämä ei välttämättä edes vanha. Joku parsin neula. Sitten oli piippurassi. Ainakin todennäköisesti on piippurassi. Semmoiseksi mä nyt sen ainakin oon tuominnut. Jos joku on eri mieltä, niin kertokaahan. Sitten ehdottomasti hienoin löyty tänään klippin kolikko. Kuparinen sellainen. Sen verran kerkesin tuossa googlettelemaan, että ilmeisesti 1620-luvulta olisi. Takapuoli on hiukan huonommassa kunnossa. Sieltä ei hirveästi mitään erotu, mutta etupuolelta erottuu kuitenkin G- ja R-kirjaimet hienosti ja tuo vaakuna. Tosi hieno löytö, ei ole aikaisemmin tullut kuparista klippin kolikkoa vastaan, eli yksi tavoite jälleen saavutettu. Ihan mahtava juttu. Nyt vaan sitten taas kohti seuraavia tavoitteita. Jes, sellainen paketti tällä kertaa. Eipä mitään, katsotaan mitä löytyy ensi kerralla. Lähtekäähän pellolle.